lähdin juokseen sua hakemaan. Ja me lähdetään nyt, niin me kerätään vielä. Joo. Sä oot ihan toivoton tapaus. Koko kevätnäytös on vaakalaudalla sun takia. No, mun oli pakko tehdä. Vauhtia! Mä kaikki ihan kunnossa. Pitäisikö sun? Joo, tää ei oo pissaa. Lapsivesi. Mun pitää... Hei, viekö sä lääkäriin? Joo, mä pärjään itse. Sano nyt minulle, mitä mun pitää tehdä, niin mä teen. Ambulanssi! Okei. Pitäisikö sun mennä makoilemaan siksi aikaa tohon? Joo, tää vauva syntyy nyt. Nyt! Haluatko sä tää? Joo, mies pois. Pitäisikö mennä makaan? Ei. Pitää liikkua. Oksettaa. Hae vettä. En vastusta. En vastusta. Anna kivu kuljettaa. Mitä hätää? Mitä hätää? Tästä selvitään. Kaikki on hyvin. Tulkaa nyt jo. Noniin. Tuu tänne näin. Mitä? Nyt tarvitaan varmaan pyyhkeitä tai jotain. Oota mä haen. Jätä mua yksin. Mä oon tässä. Pidä mua kädestä. Mun on pakko pannistaa. Nyt varmaan täytyy. Mä en selviä. Ei mitään hätää, hei. Me hoidetaan tää. Se on auki! Mikä täällä kestää? Mitä hätää? Kaikki menee hyvin. Moi, ollaan sairaankuljetuksesta. Ambulanssilääkäri Pelkonen. Tää syntyy nyt. Joo, ota ihan rauhallisesti. Mä oon ponnistava jo 100 kertaa. Sä jaksat. En jaksa. Vielä pari, niin sieltä se tulee. Turpa kiinni. Se on sun vika, että synnytään täällä. Onneksi olkoon. Mäpä kirjaan tän ylös. Kato nyt tätä. Tervetuloa maailmaan. Onnittelut täyden kympin pojasta. Onneksi isä oli paikalla ja osasi toimia juuri oikein. Oikein isä tulee ihan kohta paikalla. Niin Karri on vaan mun ystävä. Tai, no ei vaan. Karri on mun ystävä. Mä hain kuitenkin teille nyt pientä välipalaa. Karri, mä en ois selvinnyt ilman sua. Älä viitti. Sähän tän petkäläis. Onks täällä kaikki hyvin? No miltä näyttää? Onks se ok? Oot sä ok? Susta on tullut isä.
Tuu nyt lähemmäs katsomaan. Onnea, rakkaat. Tervetuloa Haaviston rukoon. 48 senttiä, melkein 3 kiloa, vaikka tuli kuukauden etuajassa. On se vaan niin ihmeen pieni. Ja samalla suuri. Uskaltaisiko tämmönen iso isä vähän pidellä sitä? No totta kai. Tulee oi. On se komea sälli. Ja se niin on, että pojasta polvi paranee. Jani, sä voisitkin ottaa kuule Haaviston miehistä. Joo. Niin, ja yhdessä tällä kanssa. Hei, Asku muuten puuttuu tosta välistä. Siis, jos halutaan kaikki 4 palvella. Siis Osku on. Ja muut Haavistot. Minnan puhelimeen ei saa yhteyttä.